Miksi Itävällän maali hylättiin? Haetuimmat kysymykset maalauksesta. Isoin syy on auringon UV-säteily, eli auringon UV-säteily, niin kuin tiedetään, myös ihmisiholle tekee hallaa, niin myös sitä maalin rakennetta haurastuttaa. Ja sitten kun sade iskee siihen seinään, niin se pikkuhiljaa mekaanisesti vie sitä maalia siitä pois. Ja näin ollen meillä on sitten jossain kohtaa paljasta puuta siinä seinässä. Tämä seuraava. Minkälaisella säällä voi maalata talon? +5 astetta, ilmankosteus alle 80. Poutapilvinen keväinen kautta kesäinen sää. Suora auringonpaiste ei ole aina hirveän hyvä, mutta silloinkin voidaan varjopuolen seiniä hyvinkin maalailla. Mitä talonmaalaus maksaa? Jos mietitään semmoista rintamamiestalotyyppistä taloa, niin kalleimmillaan tosi hilseinneenä voi sanoa, että varmaan joku about 10 000 luokkaa, ehkä 8 000 12 000. Mutta sitten jos sen maalaa paljon aikaisemmin, niin hyvinkin on mahdollista, että sen saa maalattua ammattilaisen toimesta ehkä 5-7 000 euron hintaan. Itse tehtynä tarvikkeineen varmaan, riippuen vähän siitä, kuinka paljon haluaa käyttää telineitä ja muita, niin varmaan jotain 2 500–4 000 euron väliin. Minkälainen maali hengittää? No, oikeastaan mikään maali ei hengitä, eli varsinaisesti ilmaa läpäise, mutta kaikki nykyaikaiset vaihtoehdot vesiohenteisista tai näistä liuotinpohjaisista maaleista kyllä hengittää sen verran, mitä julkisivun tarvitseekin hengittää. Tietenkään ei kannata, yksi talo tuli vastaan, mikä oli maalattu piimällä. En osaa sitten sanoa, että miten se hengittää. Miksi maali ei tartu? Seinä on likainen, öljyinen, märkä. Oikeastaan ehkä siinä ne syyt on. Pohjatyötä ei ole tehty tarpeeksi. Yksi syy voi myös olla se, että maalauslämpötila on liian kylmä, eli jos sä pakkasen polla koetat sutia. Sellaisia maaleja, mitkä ei siihen sovellu, niin ei varmasti tartu. Miksi valkoinen maali kellastuu? Valkossa maalissa käytettävä väriaine muuttuu auringon UV-säteilyn vaikutuksesta kellertäväksi, ja tästä syystä valkoiset maalit tuppaa kellertymään tosi pahasti ajan saatossa. Miksi Itävällän maali hylättiin? Mä en tiennyt, että ne tekee maaleja. Missä lämpötilassa maali kuivuu? Riippuu vähän maalista. On joitain öljymaaleja, joissa valmistajan mukaan jopa pakkaskelillä, mutta tyypillisempi, ehkä turvallisempi lähtökohta on se, että yli 5 astetta ulkolämpötila myös yöaikaan, eli plussan puolella vuorokausilämpötilan. Voiko vanhan maalin päälle maalata? Voi, mutta ei mitä tahansa ja miten tahansa. Pohjatyöt pitää tehdä kunnolla, eli hilseilyt tai heikosti kiinni oleva maali pitää poistaa ja pitää tietää, minkälainen maali siihen vanhan maalin päälle sopii. Tyypillistä on se, että kun esimerkiksi taloja maalataan, niin lähes aina se vanha maali jää sinne alle, eli sen poistaminen on käytännössä turhaa työtä.